No tässä on tämä eteisnäkymä, sitten mä olen ulko-ovella ja tässä on sitten tämä makuuhuone tai onko se sitten työhuone. Tämä on ollut heillä vissiin tämmöisen työhuoneen tuommoista maisemaa. Tuolla sitten ulkona on koivuja ja toi samanlainen naapuritalo tuossa. Tää on ehkä ollut vierashuoneenakin vähän. Tämmöstä. Nyt täältä sitten tullaan niin takaisin tuohon eteiseen. Siinä on tää naulakkosysteemi, ulko-ovi tossa ja sitten keittiö. Siihen mahtuu nätisti tommonen pieni pöytä. Tuolla on tommonen työtaso. Se voi, ajattelin, että sen voisi vaikka purkaa ja pistää tuohon ikkunan alle pöydän. Keittiö on tämmöistä vanhaa kuosia, mutta kaikki on ihan siistiä ja ehjää ja tämmöistä. Se mies meni autolla käymään. Mä oon nyt yksin täällä. Mä ajattelin, että nyt se tulee. Se on niin kätevä nykyään, kun näissä puhelimissa on niin hyvä kamera. Että näillä saa otettua vaikka mitään. Mä soitin sille isännöitsijälle eilen vielä, kyselin, kun toi hissi on tietenkin yksi asia, mikä kanssa joudutaan varmaan laittaa, mutta se ei ole lainkaan niin iso asia kuin se putkiremontti. Ei tietenkin. Ei se ole semmoinen. Joo, ei haittaa.